My programs, select item 6, call to Dr. Lahtinen. Joo, eli meillä on 35-vuotias mies jäänyt bussin yliajamaksi tossa ja kuvissa näytti, että täältä löytyi pirstaleinen murtuma. Mitäs ehdottaisit tästä eteenpäin jatkettavaksi? RealMaxin etäohjattava kamera on ollut bussin suuleukasairauksen klinikan käytössä. Kokeilun luontoisesti tapahtunut asemalla. Videoyhteys on luotu etu- ja takapäivystäjän välillä konsultaatiota varten. Tosiaan niin tämä kamera on semmoinen, että sopivasti käyttää, niin valokuvia voi ottaa siitä suunnasta, kun itse haluaa, ja filmin pätkiä. Ja niitä voi tallentaa sitten tietysti potilaan tiedostoihin ja myöskin käyttää opetuksesta. Että ainakin tässä talossa meillä on lupa siirtää tätä tietoa saliin. Take photo. RealMaxin ääniohjattua otsakameraa voi käyttää opetustarkoituksiin urologisissa rekonstruktioleikkauksissa, kuten uretraplastiassa tai proteesikirurgiassa.